Niin, morjesta vaan, niin Nokian satama. Tein poikata kattoon. No, niin, sitä Tästä se on auki tääkin. Mutta miettii tuo kauempana sitten. Tuo noin, että kuinka vahvaa se tuota. Tästä se näyttää ihan ohkaiselta toi tää. Siis täällä Skandi, täällä Eden, onko tää nyt Edenillä päin? Vai mikä tää on? Skandik. Tää on ihan auki tässä. Tässä menee tää virtaa tässä näin paljon, niin se ei sen takia jää. Kyllä. Mitäs tuossa lukee sitten? Nokian satama. Jaa, täällä on revitty. Onks tää lähtenyt irti tuosta? Kesäsin tää on hieno paikka kattoa. Ainakin. Istuskella penkillä ja kattella. Kesäaikana. No voihan sitä nytkin istua, jos vaan tarkenee. Tietysti, että näin, mutta parempikin kesällä sitten. Aika ohkasta se on. Tältä kohtaa. Ei sieltä jäätä paljon. Joo. Mitähän toi laituri toi vinossa on tossa? Toi, en tiedä. Joo. Kyllä. Onks siellä joku käynyt uimassa? Jaa, se on käynyt uimassa siellä. Kyllä. Avantointia. Kyllä. Ei se nyt ihan avantointia, kun sinne sinä... Ei siinä kyllä kauheasti ole jäätä. Ohkasta on. Kyllä. Nokian satama. Semmosta. Ois hyvä, kun näissäkin olisi valot, näissä kaikissa. Ja ei tässä ole kaksi näitä vaan näitä. Jotenkos tästä näyttää? Ei näin. Kierretään nyt täällä mitä. Sitten. No, sitä on. Jäässä se on. Jäässä sitten. Mennään kierretään täällä, katsellaan vielä. Skandik lukee tuolla ylhäällä. Skandik. Kai se on sitten Skandik. Kyllä. En uskaltanut lähteä vielä pyörällä sitten, kun ei tiedä, että täällä on jäätikköä sitten. Täällä on semmonen pieni lumikerros, niin en mä sitten vittinyt lähteä tulla pyörällä. Joo, siellä Mustavuori. Mustavuori näkyy hyvin tänne, mutta ei tällä oikein. Zoomattua niin kauan. Joo. Kyllä. Jaa, itse asiassa katsotaan. Vois mennään käymään tuo kattoon, mitä tuo. Mennään. Kävellään tästä. Pääsee saako tästä jonne tuonne. Joo. Siuskandikin. Joo. Joo. Sitten. Nyt on keskiviikko, 22. päivä. Yli huomenna. Siis huomenna on torstai, 23. päivä. Sitten.
sitten on perjantai 24. päivä. Sitten on jouluaatto. Niin. Että semmoista. Varo jalankulkijoita. No joo. Mä oon jalkasi liikkeellä. Mä jalkasi. Ei mun tarvitse varoa, kun mä jalkasin itse. Tarkoittaa siis autoliikettä. Varo jalankulkijoita. Niin. Polkupyörä. Vai se on yhtä. Niin, tuli vaan tästä pyöräilyä, että sä luen Ilta-Sanomaa, niin tänään, että rupeeko se nyt sitten no en mä Ilta-Sanomissa se lukee pyörällä pyöräilijöitäkin, no ei se siitä enempää. Joo. No, ei sinä. Onhan se hyvä tietysti. No, ei sitä. Onneksi ei ole sitä murhetta sinänsä. Että. Onneksi ei ole. Ei ole onneksi sitä murhetta siis. Niin, tosiaan. Tänään. Jaha, sitten katsotaas. Kohta sitten. Jaa, tuossa oli toi. Joo, ja siinä on toi työlautta, se on. Tekee töitä tää näin. Tää tekee töitä aina, en mä tiedä, onko se talvella liikenteessä tää ollenkaan? Ei taida olla. Kesäisin sitten. No joo, mä otan ton, jaha, katsotaas pienempään sitä sitten. No niin, tuohan se sitten on. Tuo se on. Mustavuori on tuo. Ei näy ketään lasketterijoita siellä. Toisi ainakin valot. Joo, tollasta joo. Eikö näy ketään jäälläkään? No, että tämmöinen. Joo. Katsotaan, onko siellä ketään. Ei joo. Missä se Rajasalmen silta oli? Katsotaan. Näytetään se. Rajasalmen silta. Oliko se tuo päin? Tuo. Oliko se tossa? Oli se tossa, no joo. Kyllä. Tuohan se oli, joo. Ei kun oliko se tossa vai missä päin se oli? Tossa oli toi. Mikäs, ei kun mikäs toi? Joo. Eiku, mikäs tuo päin? Niin, se oli tossa kohti. Toi, joo. Kyllä. No, ei tiedä. Tota mun piti näyttää, tota Mustavuori tuo. Se on tossa noin. Tällästä. Jaha, mikäs kone toi? Onks toi iso kone toi näyttää? Aika ylhäällä se menee. Joo, on se iso kone. Saako sitä vähän vielä hennettää? Joo, kyllä. Iso kone, se on iso. Ja komeeta viivaa tulee tossa, ne on, kyllä. Joo. Kyllä. Komeen näköistä. Painaa menee. Meinaa. Kyllä. Joo. Tollasta menee. Näin.